pienenä paljon kirjoja. Et heti kun opin lukemaan, niin eka vähän Akuankkaa ja siitä sitten vähän semmoisia jännityskirjoja. Muistan, että tykkäsin semmoisista kummitustarinoista ja tämmöisistä. Ja siitä sitten vähän vanhempana sitten Harry Potterit oli kova sana ja nyt aikuisenakin tykkään edelleen lukea. No, viime aikoina on kuunnellut aika paljon äänikirjoja, mutta sitten kun tulee joku oikein hyvä kirja, niin sitten mä uppoudun siihen ihan täysin. Että mulla ei välttämättä ole aina joku kirja menossa, mutta sitten kun löytyy joku hyvä, niin sitten on niinku pakko lukea se äkkiä loppuun. Mä tykkäsin tosi paljon Harry Pottereista, että ne kirjat on paljon parempia vielä kuin ne leffat, että ne on jäänyt mieleen. Sitten tykkään tosi paljon Dan Brownin kirjoista, ne on tosi jännittäviä ja mielenkiintoisia, ja myöskin Lars Keplerin kirjat, että sieltä saa, ei kannata ehkä ihan viimeisenä ennen kuin menee nukkumaan lukea niitä Keplerin kirjoja, että sit voi olla, että menee vähän liian jännäksi.